elämänvoima tai valokehon tietoisuusharjoitus. Tämän tarkoituksena on siis muuttaa kokemus ja käsitys kehosta meidän sielun todellisuuden osana. Laitan nyt kuvan, niin ettei siinä ole mitään, vaan ääni kuuluu. Eli ota miellyttävä asento itsellesi, joko pitkällään tai istuallaan. Ja jos nukahdat meditaation aikana, niin se ei haittaa, mutta voi olla, että haluat pysyä hereillä, jotta mielesi voi tässä päivätajunnassa integroida sen informaation, mitä tämän meditaation kautta tulee. Mutta tärkeintä on, että olet läsnä sille omalle kehollesi ja niille käsityksille, mitkä ovat muodostuneet vaakkaiksi, mutta jotka ovat virheellisiä. Kun suljet silmäsi ja asetut omaan kokemukseesi kehosta, päästät irti näkemästäsi ja kuulemastasi käsityksistä ja pelkästään olet läsnä keholle, niin sinä tunnet kehosi. Olet tottunut siihen, että kehosi on painava ja maanpainon vetovoimalaki vetää kehoa alaspäin. Mutta kun sinä istut tässä ja tulet tietoiseksi kehostasi, joka on puhdasta energiaa, ja kun tarkkailet kehon olemusta, sinä huomaat, että tässä todellisuudessa, missä koet kehosi välittömästi, sinä et koe kehoa jonkin painoisena. Se on olemassa ja väräilee tässä. Me olemme tottuneet, että keholla on muoto ja raja. Mutta silmät suljettuna, kun sinä tunnet kehosi, niin sinä huomaat, että se kehon raja ei ole selvä. Sinä et itse asiassa tiedä, mistä sinun kehosi alkaa ja mihin se päättyy. Se, että sinulla on käsitys kehon rajallisuudessa, johtuu silmien aistihavainnosta. Sinä havaitset kehosi erillisinä muusta materiasta ja muista kehoista. Mutta välitön kokemuksesi kertoo toisin. Sinä huomaat heti, että sinä olet rajaton. Kehosi on rajaton, mutta se antaa sinulle mahdollisuuden olla olemassa tietyn muotoisena maailmassa. Ja se, millaisena sinä näyt itsellesi omien silmiesi kautta ja muiden silmien kautta, on uskomus siitä, millainen kehosi on. Sinä tiedät, millainen uskomus sinulla on kehostasi, ja se aiheuttaa sinulle syyllisyyttä, sillä uskomus siitä, että keho on painava, keho on iso,
aiheuttaa syyllisyyttä. Tämä syyllisyys on turhaa, sillä todellisuudessasi keho ei ole jonkin kokoinen. Se on jatkuvasti muuttuvaa, mukautuvaa, äärimmäisen hienovaraista energiaa, joka näyttäytyy sellaisena kuin sinä uskot. Ja kun me yhdessä uskomme, että suuret ja painavat kehot ovat jollakin tavalla viallisia ja vääränlaisia, meille syntyy ääretön syyllisyys kehomme muodon takia. Me ilmennymme erilaisissa kehoissa ja jokaisen kehon muoto kantaa karmaa. Eli keho kantaa sen taakan, mitä meidän mielemme on luonut virheellisistä käsityksistä. Ja nämä käsitykset eivät ole kenenkään syytä, sillä ne ovat syntyneet vuosituhansien tietämättömyyden vuoksi. Mutta nyt me olemme siirtyneet aikakauteen, jossa me tiedämme, että ainetta sellaisena kuin me sen olemme käsittäneet ei ole olemassa, joten käsityksemme kehoistamme on täysin virheellinen. Sinä voit nyt suunnata huomiosi tähän värähtelevään energiaan, jota me voimme kutsua valokehoksi tai elämänvoimakehoksi. Se on sinun tietoisuutesi, sinun sielusi ilmenemiskeho. Ja sinun ei tarvitse muuttaa sitä millään tavalla, vaan sinä voit kiitollisena hyväksyä sen, että se sinun kehosi on kantanut koko ihmiskunnan historiallista taakkaa eli karmaa, jotta me pääsimme tähän vaiheeseen, jossa voimme tiedostaa todellisen kehomme, että se on valoa, joka väreilee rajattomana eri tasoilla. Tämä ihana, rakas kehomme mahdollistaa meille olemassaolomme näkyväisinä ihmiskuntana maailmassa, toistemme kanssa. Ja koska ihmisen tehtävä on heijastaa rakkaus ja hyväksyntä, niin me hyväksymällä ja rakastamalla ensin itsemme ja kehomme eli ilmentymisvälineemme, me parannamme kaikki sen, mikä tietämättömyys on aiheuttanut. Sen kärsimyksen, mikä aiheutuu syyllisyydestä ja vääristä näkemyksistä. Sinä olet vapaa kaikesta siitä, mihin sinä olet uskonut tähän asti. Ja sinun ei tarvitse kantaa syyllisyyttä enää mistään, sillä rakas, autuas kehosi on tehnyt sen sinun puolestasi. Ja nyt kun sinä et enää usko väärään näkemykseen ja kokemukseen kehostasi, sinun kehosi saa sille kuuluvan arvon ja se on mittaamaton. Ole hetken aikaa tämän tiedon kanssa ihan rauhassa. Sinun säteilevä energiakehosi on sinun rakas palvelijasi ja sinä rakastat sitä ja olet kiitollinen, että se on tehnyt pitkän vaivalloisen työn sen vuoksi, että sielu pääsee
näkemään todellisuuden sellaisena kuin se on. Hengitä, sillä jokainen hengenvetosi vahvistaa ymmärryksesi siitä, että henki yhdistää sielun ja kehon toisiinsa, ja ne molemmat ovat kuolematonta energiaa, joka muuttuu ajan virrassa, jotta me voimme olla näkyväisesti olemassa. Kiitä kehoasi, että se on tuonut sinut tähän pisteeseen asti. Nyt siirrymme uskomuksiin, jotka sitkeästi ylläpitävät käsitystä väärästä kehosta. Ja nämä uskomukset ovat se minä, joksi me kutsumme itseämme, kun me samaistumme käsityksiin, joita kannamme. Tämä minä on aivan yhtä syytön kuin itse kehokin on. Mutta sen täytyy luopua vääristä käsityksistä. Ja samalla kun luovut vääristä käsityksistä, niin väärä minäkuvasi haihtuu pois. Sinä olet oppinut, että sinun kehosi painaa jotakin. Todellisuudessa kehosi ei paina mitään. Se, että se tuntuu painavalta, johtuu siitä, että meillä on tuntoaisti, jonka me samaistamme kehoksi maailmassa. Sinä olet myös oppinut, että sinä vanhenet, kun kehosi vanhenee. Mutta todellisuudessa sinä et vanhene. Kehosi elää palvellakseen sinua ajallisen olemassaolon. Ja sen vuoksi näyttää siltä, että kehosi vanhenee. Mutta kehosi vanheneminen on aistihavaintojen luoma illuusio, sillä todellinen kehosi, jonka sinä tunnet koko ajan välittömästi, sillä ei ole ikää, mutta se muuttuu lakkaamatta, jotta olemassaolon korkeammat tasot voivat jatkaa kehittymistään. Sinun sielusi kehittyy kehon muutoksen kautta. Keholla on oma rytminsä ja aikansa, ja siksi näyttää siltä, että kehon energiavirta syntyy ja kuolee. Ja me näytämme syntyvän aikaan ja kuolevamme ajasta, mutta kehomme kokemus todellisuudesta on silti aina vain nyt. Olet olemassa vain tässä hetkessä. Sinulla ei ole rajaa. Sinun kehollasi ei ole painoa tai mitään muitakaan mittasuhteita, mutta se ilmentyy tässä hetkessä sellaisena kuin sinä uskot sen olevan. Ja kun muutat käsityksesi siitä, mitä keho on, ja myös siitä, millaisena se ilmentyy, niin sinun kehosi ottaa muodon, joka sille on
paras, parantava ja eheyttävä. Ja samalla myös sinä sieluna saat muodon, joka elää tämän elämän tyytyväisenä, onnellisena ja kiitollisena. Sinun täytyy itse tunnustella ja nähdä ne uskomukset, jotka pakottavat sinun kehosi ilmentymään sellaisena, että sinun ei ole hyvä olla maailmassa. Jos kehosi ei jaksa kantaa sinua, sinun uskomuksesi sisältää ajatuksen siitä, että kehosi painaa liikaa ja sen vuoksi sinun perusolemuksesi maaelementti eli luut taipuvat väärään suuntaan ja aiheuttavat kipua. Muuta käsityksesi siitä, että olisit rajallinen ja että sinun täytyisi ilmentyä väärien käsityksen mukaisesti. Rakasta kehoasi. Ymmärrä, että kehosi kantaa puolestasi mielen taakkoja, vääriä käsityksiä ja sen vuoksi uskomus suureen kehoon on alkanut ilmentymään. Sinä et ole syyllinen, sinun kehosi ei ole syyllinen, sinun kehosi ei ole rajallinen, sinun kehosi ei ole painava, vaan sinun kehosi on rajaton, kevyt, täynnä iloa ja energiaa, elämänvoimaa, rakkautta ilmentyä tässä hetkessä täydellisesti kauniina, merkityksellisenä ja tärkeänä. Se millaiselta kehosi näyttää ei merkitse mitään, sillä se on uskomus, joka säilyttää muotonsa niin kauan kuin sinun sisäinen todellisuutesi tulee vahvemmaksi ja uskomuksesi muuttuu ja kehon muoto tulee perässä. Älä siis kiinnitä huomiotasi enää kehon muotoon, vaan kiinnitä huomiosi aina sisäiseen kehoosi, joka on iloa, rauhaa, rakkautta. Ja tee ne asiat, mitä haluat tehdä. Poista syyllisyys syömisestä. Syöt sen, mitä kehosi tarvitsee. Ja koet iloa ja rauhaa. Kun muutat uskomuksesi, kehosi muoto tulee perässä ja se kantaa sinut tämän elämän päätökseen, kuten on kantanut kaikkina muinakin aikoina. Kiitä kehoasi, rakasta kehoasi, ole ylpeä siitä, että se on tehnyt suuren työn sekä sinun että ihmiskunnan suuremman sielun puolesta. Kiitos.